makes you laugh. Hallelujah.
Aleluya, en el aire, Jehová, que me cata la mano en mi cuerpo. Bájame de andar un metáire, dice, si eras un canto, si, aleluya, te destina, si te habita, si no abajo, aleluya, te destina, si te habita, si no abajo, aleluya. Evet sanat, evet laud kan. Evet runot kaiken kauneimman. Riitä meille koskaan kuvaan. Hänen rakkauttaan. Vaikka kierrät kaiken maailman. Näet ihmeet kaikkein suuremman. Ne on vain varjoja kun heijastaa hänen rakkauttaan. Kaikkialla luovat kunnassaan todistuksen siitä. Suurinta on silti kaikessa, kun ristimies painuu päällä. Rakkautta ei sen suurempaa, kukaan milloinkaan vuorossa yhtää, kun että antaa oman henkensä. Ystävän edestä. Kaikkialla luomakunnassa todistuksen siitä. Suurinta on silti kaikessa, kun ristimessä painuu vähän. Rakkautta ei sen suurempaa, kukaan milloinkaan voi osoittaa, kuin että antaa oman henkensä ystävän edestä. Kaikki on. Kaikkialla luomakun. Suurinta on silti kaikessa, kun ristineessä painuu päällä. Rakkautta ei sen suurempaa, kukaan millainkaan voi osoittaa, kun että antaa oman henkensä. Kaiken Herra ja Herra, ja me saadaan myöskin antaa vaikka henkemme toistemme edestä, halleluja, vaikka henkemme toistemme edestä, halleluja, sellaisen rakkauden Herra annat seurakuntia, halleluja, sellaisen rakkauden halleluja, joka sinulla on Herra meitä kohtaan, halleluja, jumalallisen rakkauden Herra annat seurakuntia, halleluja. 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 Joo, näin. Kiitos Herralle. Mä oon niin iloinen, kun aloitettiin tänä aamuna ylistyksellä. Ja mä uskon, että Herralla on jotakin sanottavaa meille tänään. Mä olin valmistanut
saarnan ylistyksestä ja tiesin, että mun tulee puhua ylistyksestä ja se oli valmis. Ja sitten tänä aamuna niin mä heräsin, juuri kun mä heräsin unesta, niin Jumalan henki puhui minulle ja sanoi, että te tulette tänään kosketetuiksi. Halleluja. Ja sitten mä odotin, että Herra sanoi jotakin muuta, eikä hän sanonut mitään. Ja mä odotin siinä vielä jonkun aikaa. Ja sitten yhtäkkiä mä tajusin, että tulette kosketetuiksi. Eli on ylistyksen laji Raamatussa, joka on nimeltään Nagan Negina ylistys. Ja mä olen juurikin teille jossakin kokouksissa puhunutkin tästä, mutta en ole televisiossa puhunut. Mutta mä koen nyt, että mun pitää puhua tästä asiasta, koska mä uskon, että Herra haluaa kohdata meitä tänään ylistyksessään. Ja me tulemme Jumalan koskettamiksi. Halleluja. Rukoillaan ensin. Herra, me kiitämme sinua siitä, että olet meidän jokaisen kutsunut tähän kuulemaan sinun ääntäsi. Ja Herra, me avaamme sydämemme sinulle ja pyydämme sitä, Herra, että me tulemme kaikki sinun koskettamiksesi ja pääsemme korkean ylistykseen Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Eli me haluamme puhua nyt Pyhän Hengen synnyttämästä melodiasta ja karkeloinnista hengessä. Piloutuneena sinne hebreankielisen Raamatun käännösvaikeuksiin on ylistyksen ja palvonnan muoto, josta ei ole paljon puhuttu eikä sitä paljon harjoiteta sen tähden, että me emme ole sitä sillä tavalla löytäneet Raamatusta, kun se on hebrealaisessa Raamatussa. Ja se on tuttu rabbinistisissa piireissä. Ja se on tullut esille myöskin hengellisissä herätyksissä ympäri maailmaa. Ja se ilmenee syvänä kaipuuna suurempaan ja syvempään yhteyteen Jumalan kanssa, jossa Jumala ilmestyy tämmöisen mystillisen kokemuksen kautta. Se juuret on syvästi Raamatussa, emme puhu mistään pelkästään kokemuksesta, me puhumme raamatullisista kokemuksista, jossa Jumala ilmestyy. Se on kokemusperäistä yhteyttä Israelin Jumalaan ja se on yhteydessä Jumalan Shekina-kirkkauteen, siinä Jumalan läsnäolon kokemiseen. Nykyhebreassa käytetään tästä sanaa nigun ja sitten sitä käytetään aika paljon rabbinisissa piireissä vielä nykyäänkin. Mutta hebrealaisessa Raamatussa siihen viitataan sanolla nagan, tämä on verbi, ja sitten negina on substantiivi, taikka sitä monikkomuodosta neginot. Ja sen kirjaimellinen käännös on tulla kosketetuksi. Useimmat Raamatun käännökset, niin kuin suomalainenkin Raamatun käännös, kääntää sanan negina sanalla soitto, laulu tai musiikki, kieli- ja jousisoittimilla. Mutta sellaisena se ei määrittele tätä hebrealaista sanaa. Vaikka tässä ylistyslajissa esiintyy musiikki joko melodiana tai soittona, niin siihen aina liittyy tämmöinen mystinen hengellinen kokemus, joka voi joskus viitata myöskin kielillä puhumiseen. Ja kielillä puhuminen voi olla yhteydessä, tai kielillä laulaminen on tätä Nagan ylistystä. Ja tähän ylistyksen muotoon kuuluu siis syvä hengellisen Jumalan kohtaamisen kaipaus, joka ilmaisee itsensä siis hengellisenä janona kaikkein korkeimman Jumalan Shekina-kirkkauden läsnäolon. Ja me uskon, että tätä Herra on meille valmistanut tänään. Ja tämän tähden mä olen iloinen, että me ollaan tässä, niin kuin, meillä on vielä yhteys tänään, siis ainakin tähän lounaaseen asti tässä kokoomuksessa.
ylistä Herraa. Ja mä uskon, että nyt me tullaan astumaan johonkin uuteen, johon et ehkä koskaan ole astunut aikaisemmin. Hebrealaisessa traditionaalisessa tulkinnassa niin Naagan kokemukseen kuuluu hengellinen ikävä. Elää Jumalan läsnäolossa ja tanssii hänen kanssaan yhteystanssiin. Onko sillä tällainen kaipaus? Halleluja. Mä tiedän, että Herra on nähnyt, että meillä on tämä kaipaus. Ja tämä hurmoksellinen tanssi, sitten joskus sanotaan, se on hurmoksellinen tanssi, kun ulkopuolelta katsotaan tätä. Ja se on kuitenkin näkyvä piirre rabbinistisessa ylistyksessä, joko yksin tanssina, ryhmätanssina taikka tanssimisena Tooran kanssa. Ja Naagan sana esiintyy hebrealaisessa raamatussa 15 kertaa, tämä verbi, ja negina, ylistys, substantiivi 13 kertaa. No niin, ensimmäiseksi raamatussa tästä puhutaan Daavidin yhteydessä. Ja Daavidin Naagan ylistys oli voimallinen ylistys, joka aiheutti hänelle ylennyksen. Naagan ylistyksen aikana Jumala toimii. Ja kun Jumala toimii, niin sitten jotakin tapahtuu. Jumala saattaa tehdä mitä tahansa. Halleluja. Silloin kun hän on läsnä. Ennen kuin Davidista tuli kuningas, niin ensimmäisessä Samuelin kirjassa luvussa 16 puhutaan siis siitä, mitä tapahtui ja mikä johti tähän Naagan ylistykseen. Jumala oli hyljännyt kuningas Saulin olemasta kuninkaana tottelemattomuuden tähden. Mutta sitten tapahtui niin, että vaikka Jumala oli hyljännyt Saulin, niin hän ei lähtenytkään kuninkaan paikalta. Hän kieltäytyi lähtemästä. Ja sitten niin Jumala kuitenkin lähetti profeetta Samuelin öljysarven kanssa. Jumalan käskystä siis voidella Daavid kuninkaaksi. Tämä oli ensimmäinen Samuelin kirja luku 16. Siinä puhutaan tästä. Ja sen jälkeen, kun Daavid oli voideltu kuninkaaksi, vaikka hän ei vielä ollut kuningas, mutta hänet oli jo voideltu kuninkaaksi, niin sanotaan, Raamattu sanoo Daavidista, että Herran henki oli tullut Daavidiin siitä päivästä ja yhä edelleen. Elikkä mä uskon, että tämä pyhällä hengellä täyttyminen oli tämmöinen prerequisite, eli sitä ennallistava tapahtuma. Mä luen tästä 16. luvusta. Mutta Herran henki poistui Saulista, ja Herran lähettämä paha henki vaivasi häntä. Niin Saulin palvelijat sanoivat hänelle, katso, Jumalan lähettämä paha henki vaivaa sinua. Käskekö vain Herramme, niin palvelijasi, jotka ovat edessäsi, etsivät miehen, joka taitaa soittaa kannelta. Niin Raamattu sanoo, että tässä on tämä verbi, Naagan, joka osaa soittaa Naagan ylistystä, sanoo hebrealainen Raamattu. Että hän, kun Jumalan lähettämä paha henki tulee sinuun, soittaisi, ja tässä on sana Naagan, soittaisi sitä ja sinun olisi parempi olla. Silloin Saul sanoi palvelijoillensa, katsokaa minulle mies, joka on taitava soittaja ja tuokaa hänet minun luokseni. Niin eräs nuorista miehistä vastasi ja sanoi, katso, minä olen nähnyt betlehemiläisillä Iisailla pojan, joka taitaa soittaa. Tässä sanotaan Naagan, joka on kelpo mies ja sotilas sekä ymmärtäväinen puheltaja ja komea mies. Ja Herra on hänen kanssaan. Herra on hänen kanssaan. Niin Saul lähetti sanansaattajat Iisailuun ja käski sanoa, lähetä minun luokseni poikasi Daavid, joka kaitsee lampaita. Ja Daavid tuli Saulin palvelijaksi ja
rupesi palvelemaan häntä, tuli hänelle hyvin rakkaaksi ja pääsi hänen aseenkantajakseen. Ja sitten Raamattu sanoo, niin usein kuin Jumalan lähettämä henki tuli Sauliin, otti David kanteleen ja soitti sitä Naagan. Silloin Saulin oli helpompi ja parempi olla, ja paha henki väistyi hänestä. Jakeet 14-23, mä vähän lyhensin tätä. Mutta jakeessa 16, 18 ja 23 Raamattu käyttää hebrean sanaa Naagan. Suomalainen käännös sanoo miehen, joka taitaa soittaa kannelta, otti kanteleen ja soitti sitä. Kun David soitti Naagan ylistystä, niin Raamattu sanoi, että David osasi ylistää Naagania. Jumalan lähettämä paha henki väistyi kuningas Saulista ja hänelle tuli parempi olo. On huomattava siis, että Naagan ylistys, kun me pääsemme Naagan ylistykseen, niin se karkottaa pahat henget ja se tunkee läpi demonisen vastarinnan. Vaikka yleisesti ottaen, niin pyhä henki ei ollut vielä vuodatettu vanhan testamentin pyhiin, niin David rukoili psalmissa 51:13 ja hän sanoi, älä heitä minua pois kasvojesi edestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Uskon, että tämä käänteen tekevä yhteys pyhään henkeen aiheutti sen, että hänen nimensä on yhdistetty vanhassa testamentissa Naagan ylistykseen 13 kertaa. Eli ei ollut kysymyksessä mikään satunnainen ilmiö, vaan toistuva ylistyksen ilmeneminen hänen palvonnassaan. Ja hänestä myös sanotaan, että Herra oli hänen kanssansa. Me uskon, että tämä läheisyys Herran pyhän hengen kautta aiheutti sen, että jotka hänen kanssaan tulivat kosketukseen, niin tiesivät, että Herra on hänen kanssaan. Ja mä uskon, että se voi tapahtua vieläkin. Ja se voi tapahtua tänään. Mä haluan nyt puhua joistakin Naagan ylistäjistä, joita mainitaan Raamatussa. Ja sitten haluan puhua hiukan Daavidin juhlasaatoista, koska sen yhteydessä ilmestyy myöskin tämä Naagan ylistys. Ja nämä juhlasaatot, ne oli isoja juhlasaattoja. Niissä saattoi olla tuhansia henkilöä, jotka yhdessä ylistivät ja palvoivat Herraa Naagan ylistyksellä. Mutta ensimmäinen tässä Davidin yhteydessä, joka pystyi Naagan ylistämään, oli Aasaf. Ja hänestä sanotaan, että hän osasi ylistää Jumalaa Naagan palvonnalla. Hän oli Davidin ylistyksen johtaja ja hän oli myöskin Naagan neguna ylistäjä Raamatussa. Psalmissa 77 ja 7, niin Aasaf sanoo, minä muistan yöllä kanteleeni, minä mietiskelen sydämessäni ja minun henkeni tutkii. Kun suomalainen teksti sanoo, minä muistan yöllä kanteleeni, niin hebrealainen teksti sanoo, minä muistan yöllä negina ylistykseni. Ja sitten Aasaf selittää, minä mietiskelen sydämessäni ja minun henkeni tutkii. Tämä suomeksi käännetty sana mietiskellä on hebrean sana laulaa. Vapaakäännös on sydämelläni minä laulan. Se on Naagan ylistystä. Sydämelläni minä laulan. Ja suomalainen käännös sanoo ja minun henkeni tutkii. Mutta hebrea sanoo, ja minun henkeni vapautuu. Nyt jonkun puhelin, joka on äänettömällä, on puoli äänettömällä, katsokaa. Tänne ei pitäisi oikeastaan tuoda puhelimia tänne. Meillä on semmoinen, olemme tulleet siihen tulokseen, että emme tuo kokoukseen niitä, emmekä sieluhoitoon. No niin.
Tässä kuvataan selvästi melodiaa, mutta myöskin kommunikaatiota hengessä Jumalan kanssa. Aasafista sanotaan, että hänen ylistyksensä oli myöskin nabi-ylistystä. Ja hänestä sanotaan, että hän temppelissä hurmoksissa soitti kanteleilla ylistystä. Ja tässä yhdistyvät nämä sanat naba ja nagan. Tämä verbi naba tarkoittaa yleensä profetoimista, jossa Pyhän Hengen inspiroimat sanat profetoidaan sanomana tai lyriikkana Jumalan kansalle. Ja tässä luvussa kuitenkin profetoimista, eli naba, yhdistetään musikaalisiin instrumentteihin. Eli kanteleet, harput, kymbaalit voivat myöskin profetoida. Ja instrumentit voivat profetoida. Rummut voivat profetoida. Pieno voi olla profetoimisen väline. Ja instrumentit, musiikki-instrumentit voivat johtaa meitä korkean ylistykseen. Kun olimme perheeni kanssa lähetyssaarnaajina Boliviassa, niin silloin ensimmäisen kerran tutustuin siis näihin pillisoittimiin. Ja mä monta kertaa kuulin, kuinka Pyhä Henki yhtyi pillisoittimiin. Ja mä haluaisinkin puhua hiukan ylistäjille, että ottakaa käyttöön paitsi viulu, niin myöskin pillisoittimet. Ja voi olla valtava hengellinen lataus. Instrumentit voivat profetoida Raamatun mukaan. Mä myös luen tästä. Hetkinen, mulla ei ole tässä tuota Raamatun paikkaa, mutta on yksi aikakirja 25:2. Ja David ja sotapäälliköt erottivat palvelukseen Aasafin, Heemanin ja Jedutunin pojat, jotka hurmuksissa soittivat, tässä on naba, kanteleilla, harpuilla ja kymbaaleilla. No sitten haluan puhua, me puhuttiin Aasafista jo, nyt haluan sanoa muutaman sanan Heemanista, joka oli myöskin Davidin parhaita ystäviä, oli profeetta ja oli ylistäjä. Niin hänestä sanotaan, että hän oli myös inspiroitu psalminkirjoittaja, muusikko, säveltäjä, kapellimestari, kuorojohtaja ja soittaja. Psalmi 88 ja 1 kertoo hänestä, että hän oli kourahilaisten suvusta ja profeetta Samuelin pojanpoika, yksi aikakirja 6.33. Hän on mainittu myöskin temppeliveisaajana ensimmäisen aikakirjan luvussa 25, jakeessa 4-6. Se sanotaan näin, Heemanista. Heemanin pojat Bukkia, Mattania, Ussiel, Sebuel ja Jerimot, Hanania, Hanani, Eliata, Kidalti ja Romamti, Eser, Josvekasa, Malloti, Hotir ja Mahasiot. Nämä ovat kaikki Heemanin kuninkaan näkijän poikia. Sen Jumalan sanan mukaan, että hän on korottava korkealle hänen sarvensa. Jumala oli antanut Heemanille 14 poikaa ja 3 tytärtä. Ja nämä kaikki isänsä johdonalaisina veisasivat Herran temppelissä kymbaalien, harppujen ja kanteleiden säästäessä. Jumalan temppelipalveluksessa, kuninkaan, Daavidin, Aasafin, Jedutunin ja Heemanin johdolla. Heemania kutsuttiin kuninkaan näkijäksi. Hän oli siis näkijäprofeetta, jolla oli 14 poikaa ja 3 tytärtä. Hän oli saanut profeetallisen lupauksen Jumalalta, että Jumala oli ylentävä hänet. Hebreaksi sanotaan, korottava korkealle hänen sarvensa. Mutta huomatkaa, hänen lastensa kautta. Korotus tuli hänen lastensa kautta, sanoo Raamattu. Jokaisen Heemanille syntyneen lapsen kautta Jumala lisäsi profetaalista sisältöä hänen elämänsä, kunnes hänen profetaalinen elämänsä sai Jumalan ylennyksen.
Ja kun mä luin teille nämä, mulla ei ole tässä niitä muistiinpanoja, mutta mä olen ottanut kaikki nämä 14 poikaa ja 3 tytärtä ja se järjestys, jossa he syntyivät, ja olen ottanut ne hebrean sanat, niin tiedätkö, siinä on profetia hänen elämästään. Aivan ihmeellistä. Mulla jossakin toisessa saarnassa niin mä olen pannut, mikä profeetallinen elämänkulku se oli hänelle. Ja jokaisen lapsen kautta ilmestyi uusi tehtävä hänen elämässään. Ja tällä tavalla hän täytti Jumalan tahtoa. Eikö se olekin mielenkiintoista, että tämä Jumalan lupaus, että hän on siunaava häntä ja ylentävä hänen sarvensa, niin täyttyi hänen lastensa kautta. Eli toisin sanoen, Jumala teki näistä lapsista, jokaisesta lapsesta, palvojia. Eikö se mielenkiintoista? Tietenkin me kaikki, jokainen vanhempi haluaa, että meidän lapsemme menestyvät. Ja me toivomme heille parempaa kuin mitä meillä itsellä on. Mutta meidän toivomuksemme ja rukouksemmekin lapsista niin on joskus aika vaillinaisia hengellisesti. Ja koska meidän halumme ei ole niin korkeita kuin Jumalan halut ovat. Me haluamme, että meidän lapsista tulisi akateemisesti sivistyneitä, vauraita ja menestyneitä maailmassa. Mutta kun Jumala haluaa siunata jotain ihmistä, niin hän tekee heidän lapsensa palvojiksi ja ylistäjiksi. Halleluja! Se on siunausta, mikä jatkuu vielä iankaikkisuudessakin. Ylistäjät ovat taivaan arvostamia jo täällä maan päällä. Saati sitten iankaikkisuudessa. Ja heidän palkintonsa on elää lähempänä Jumalaa kuin kukaan muu. Ja Raamattu sanoo, että he saavat periä kunniasiat, joita emme voi edes kuvitella. Apostoli Paavali sanoo 1 Korinttolaiskirja 2.9. Niin kuin kirjoitettu on, mitä silmä ei ole nähnyt, eikä korva kuullut, mikä ei ole ihmisen sydämeen noussut, ja minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. En voi olla ajattelematta, että profeetta Samuel, nyt kun hän on kirkkaudessa, niin iloitsee suunnattomasti lastenlapsistaan ja lasten lastenlapsistaan. Koska hän itse oli monella tapaa epäonnistunut isänä ja kasvattajana. Hänen omista pojistaan oli tullut paljon surua profeetta Samuelille, eikä ainoastaan omalle isälle, vaan siis koko Israelin kansalle. Ensimmäinen Samuelin kirja puhuu tästä. Tää sanotaan näin. Tämä on 1 Samuel 8:1-5. Kun Samuel oli käynyt vanhaksi, pani hän poikansa Israelin tuomareiksi. Hänen esikoisensa nimi oli Joel ja hänen toisen poikansa nimi oli Abia. Ja nämä olivat tuomareina Beer-sebassa. Mutta hänen poikansa eivät vaeltaneet hänen teitänsä, vaan olivat väärän voiton pyytäjiä, ottivat lahjuksia ja vääristivät oikeutta. Niin kaikki Israelin vanhimmat kokoontuivat ja olivat Samuelin tykö Raamaan ja sanoivat hänelle, katso, sinä olet käynyt vanhaksi. Aika jännä, miten tuo nuori polvi katselee meitä. Sä olet nyt vanha. Ja jos et saa sitä ja sitä tehdä tietokoneella, niin mitä sä vielä olet olemassakaan? Nyt sinä olet käynyt vanhaksi, eivätkä sinun poikasi vaella sinun teitäsi. Niin aseta nyt meille oikeutta jakamaan kuningas, jollainen kaikilla muillakin kansoilla on. Samuel oli siis nimittänyt poikansa tuomareiksi, mutta heillä ei ollut moraalista pohjaa olla tuomari. Voi olla, että Samuelilla ei ollut aikaa kiinnittää huomiota poikiensa luonteen kehitykseen, koska hän oli enimmäkseen poissa oleva isä. Hän oli itse kasvanut ilman oman isän henkilökohtaista ohjausta ja vuorovaikutusta. Ja nykyäänkin monet urallaan onnistuneet isät
ovat surukseen havainneet myöhemmin elämässä. Että jos oman isän mielenkiinto ja ohjaus on puuttunut, pojat löytävät isämallinsa muualta, yleensä vääristä paikoista. Tosiasia oli siis, että Samuel itse oli epäonnistunut kasvattajana, vaikka hän oli profeetta. Tiedätkö, ei ne kaikki profeetan pojat ole profeettoja. Ja se aiheutti koko Israelille semmoisen traagisen seuraamuksen, että Israel alkoi etsiä itselleen kuningasta, joka ajaisi heille oikeutta. Ja Israel käsitti tätä kysymyksessä olevaa ongelmaa hyvin lyhytnäköisesti, ihan niin kuin Suomessa nykyään. He eivät tajunneet, että Jumalan antama oikeussysteemi oli itse asiassa ei ainoastaan hyvä, mutta paras mahdollinen. Ainoastaan nykyisessä systeemissä olevat tuomarit pitäisi vaihtaa. Mutta kuitenkin koko Israel oletti väärin, että tarvittaisiin uusi systeemi korjaamaan nykyisiä vaikeuksia. Ja asia teki vaikeammaksi myöskin se, että se sai Israelin etsimään malleja muilta kulttuureilta. Kuule Suomi, muilta kulttuureilta, jotka heidän ympärillään asuivat. Ja heidän mallinsa oli sekulaariset, kuningasjohtoiset oikeussysteemit, jotka eivät perustuneet Jumalan lakiin, vaan inhimilliseen oikeuteen. Huomaatteko, mitä on tapahtunut heidänkin lakisysteemissä? Kun Samuel pahastui Israelin valinnasta, niin Jumala puhui Samuelille ja sanoi, tämä on 1 Samuel 8:7-9, kuule kansan ääntä kaikessa, mitä he sinulle sanovat, sillä sinua he eivät ole pitäneet halpana, vaan minut he ovat pitäneet halpana olemaan heidän kuninkaansa. Niin kuin he aina siitä päivästä, jona minä johdetin heidät tänne Egyptistä, tähän päivään asti ovat tehneet, kun ovat hyljänneet minut ja palvelleet muita jumalia, aivan niin he tekevät nyt sinullakin. Kuule siis heidän ääntänsä, kuitenkin varoita heitä vakavasti ja ilmoita heille, mitkä oikeudet on kuninkaalla, joka on heitä hallitseva. Siis vaikka Samuel joutui läpikäymään tämmöisen suuren henkilökohtaisen pettymyksen omissa pojissaan, niin Jumala kuitenkin korotti hänen lapsen lapsensa. Huomatko tämän? Samaan hengelliseen perintöön ja siunaukseen, joka hänellä itselläänkin oli. Yksi Heemanin, Samuelin lapsen lapsen, hengellisistä lahjoista näyttää olemaan myös viisaus, joka olisi tullut Israelille siunaukseksi, jos Samuelin oikeussysteemi olisi sallittu jatkua. Se on merkillinen asia tämä. Tiedättekö, Jumala on jo valmistanut tuleville sukupolville siunauksia. Mutta tiedätkö, monet näistä siunauksista on abortoitu. Ensimmäisen kuningasten kirjan luvussa 4:30-31, niin Heeman, siis joka oli samoin lapsen lapsi, hänen viisauttaan verrataan Salomon viisauteen. Ajattele, mitä Jumala oli valmistanut heille, jos tämän Heemanin isä olisi käyttäytynyt kunnolla. No niin. Salomon viisaus oli suurempi kuin kaikkien idänmiesten ja kaikkien egyptiläisten viisaus. Hän oli viisaampi kaikkia ihmisiä, viisaampi kuin esrahilainen Eetan ja Heeman, tämä ylistäjä, palvoja. Viisas, viisaampi kuin seuraavaksi siis Salomosta. Tällaiset lahjat Jumalalla oli, jotka ei koskaan tullut palvelemaan viisautena, mutta hän oli ylistäjä ja palvoja. Halleluja. Mm-hmm. Heemanista, Daavidin ylistysjohtajasta,
mainita vielä eräs mielenkiintoinen profeetallinen fakta. Hän oli kuninkaan näkijä, mutta sen lisäksi hän oli siis Naagan ylistäjä ja Neginan ylistäjä. Näkijäprofeetoilla on oma profeetallinen palvelutehtävänsä ja se koostuu heidän lahjastaan nähdä profeetallisia unia ja näkyjä sekä ilmestyksiä ja kommunikoida Jumalan kanssa semmoisella tasolla, joka jää tuntemattomaksi muille. Se liittyy läheisesti ja integroituu Uuden testamentin viisauden ja ilmestyksen henkeen, josta Paavali kirjoittaa efesolaisille. Taas Efesolaiskirja 1:17-23 sanoo näin. Anoen. Mä haluaisin kiinnittää tähän ensimmäiseen sanaan huomiota. Anoen. Tiedättekö, sen saa anomalla. Jokainen meistä voi saada sen anomalla. Mutta jos et ano, niin et saa. Yleisesti ottaen. Anoen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme. Sen hänen väkevyytensä voiman vaikutuksen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa, kun hän herätti hänet kuolleista ja asetti hänet oikealle puolellensa taivaassa, korkeammalle kaikkea hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, mikä mainitaan, ei ainoastaan tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Ja kaikki hän on asettanut hänen jalkansa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikki kaikessa täyttää. Viisauden ja ilmestyksen henkeen liittyy myös tämmöinen mystinen ja intiimi Jumalan tunteminen sekä hengellisten silmien avautuminen viidelle hengelliselle todellisuudelle tämän Raamatun paikan mukaan. Efesolaiskirja 1:17-23. Sitten muutama sana Jedutunista. Aasaf, Heeman ja Jedutun. Jedutun on siis hebrean kieltä ja merkitsee ylistys, korottaminen ja ylistyslaulu. Huomaatteko tämä sana korottaminen? Tiedättekö, ylistys korottaa meidät hengellisesti? Voiko me oppisimme tämmöisen asian? Ja monta kertaa, kun olemme siellä laakson pohjalla, niin Pyhä Henki on opettanut minulle jo kauan aikaa sitten. Silloin minä alan laulaa ylistystä. Tiedätkö, kaikkein nopeammin laakson pohjalta pääsee ylös ylistämällä Herraa. Siis hänen nimensä merkitsee ylistys, korottaminen ja ylistyslaulu. Ja siinä mielessä se on erinomainen nimi leeviläiselle Jedutunille, joka oli yksi kuningas Daavidin 3 ylistyksen johtajasta. Psalmit 39:62-77 ovat järjesteltyjä ja sovitettuja Jedutunin järjestyksen mukaan, järjestelyn mukaan. Monet Raamatun tutkijat pitävät Jedutunia samana henkilönä kuin Eettan. Esimerkiksi yksi aikakirja 15:19, jolloin hän ei olisi ollut ainoastaan tunnettu ylistyksen johtaja, vaan tunnettu myös viisaudesta ja ilmestyslahjoista. Ajatelkaa, Jedutunilla oli myöskin nämä. Mehän tiedämme, ihan tiede sanoo meille, että matemaattisella ymmärtämisellä ja musiikilla on yhteiset juuret. Ja sitten on tutkittu sellaisia asioita, kun äiti on raskaana ja soittaa pienoa ja
mitä monimutkaisempia kuvioita tulee pienosta, sen älykkäämpi on lapsi. Tiesitkö sitä? Ja jos et itse osaa soittaa ja olet raskaana, niin panen ylistysmusiikit soimaan, niin että lapsi jo siinä vaiheessa niin saa jotakin semmoista. Musiikilla ja älyllä on tekemistä, ja se tulee näkyviin näissä Vanhan testamentin patriarkoissa myöskin. No niin. No sitten. Hänet mainitaan myös Daavidin näkijänä, eli hänellä oli näkijän lahjat myöskin. Yksi aikakirja 35.15. Ja hänestä mainitaan, että hän profetoi Jumalan sanan Daavidille. Hän oli tämmöinen profeetta. Hän oli nabiprofeetta. Useammanlaisia profeettoja mainitaan Raamatussa. Ja tämä hän oli nabiprofeetta, niin kuin kaikki nämä. Asaf, Heman ja Jedutun. Ja he mainitaan, että he olivat Naakan profeettoja tai Nekinä profeettoja. Mutta sitten olivat myöskin nabiprofeettoja. Ja sitten niin, kumpikin on profetoimista. Mutta Naagan ylistykseen kuuluu aina musiikki, joko lauluna tai lyriikkana tai musiikkina. Mutta Naagan, tai siis tämä nabiprofeetat, niin he on profeettalaji, joka on Uudessa testamentissakin mainittu. Ja he ovat sen tason profeettoja, että kun pyhähenki alkaa puhua heidän kauttaan, niin he ei välttämättä itse tiedä ollenkaan eikä muista, mitä hän on sanonut. Se vuotaa niin kuin vuoristopuuro vuorilta. Ja täällä voi olla moniakin nabiprofeettoja. Mutta tähän Naagan ylistykseen kuuluu tämä Pyhän Hengen inspiroima musiikki, jossa yhdistyy sitten lyriikka, ääni, melodia. Ja siitä tulee tämmöinen voideltu kokonaisuus, jossa yksityiset instrumentit voivat myöskin profetoida Jumalan kunniaa. Ja tällaiseen ylistykseen koko taivas voi yhtyä. Nyt kun mä puhuin tästä Naagan ylistyksestä, mä haluan mainita semmoisen asian, että monta kertaa Naagan ylistyksen aikana niin voi ilmetä instrumentteja, joita ei käytetä. Eli toisin sanoen taivaallinen ylistys tulee tähän maalliseen ylistykseen. Ja on olemassa lukemattomia tapauksia, jolloin jopa televisio-ohjelmassa, joka on nauhoitettu televisioon, ja sitten katsotaan sitä orkesteria, niin siellä ei ollutkaan tämän lajin soittoa, mutta kaikki kuulee, jotka katsoo tätä. Siellä on instrumentteja, joita ei ollut soittamassa. Eli taivaallinen ylistys tuli yhteen maallisen ylistyksen kanssa. Psalmissa 77.6 mainitaan Asafin sanoihin laulettu Jedutun järjestyksen mukainen Nekinä ylistys. Suomalainen Raamattu sanoo: minä muistan yöllä kanteleeni, minä mietiskelen sydämessäni ja minun henkeni tutkii. Alkukielessä sanotaan: minä muistan yöllä Nekinä ylistykseni, musiikkini instrumentilla, kieli- tai jousisoittimilla. Muistan runoni, joka on sovitettu musiikille. No eikös tämä aikamoinen määritelmä? Paljon syvempi kuin mitä me olemme ymmärtäneet. Emmekä me ymmärrä sitä, minkälainen vaikutus on meillä, kun me musisoimme hengessä. Tämä suomeksi sanotaan, tai tämä käännös on näin, tämän suomalaisen käännöksen, hebrealainen käännös on: minä pohdin, haikailen, mietiskelen, tuumin, lausun sydämessäni,
Ja minun henkeni muistaa, palauttaa mieleen, palauttaa ajatukseen, tallentaa ja dokumentoi ajatukseni. Tässä sanotaan, että annetaan meidän ymmärtää, että kun me pääsemme ylistämään naagan ylistyksellä, niin se dokumentoidaan myöskin. Taivas on aikamoinen juttu. Kaikki kirjoitetaan ylös. Joo. Ja siellä sanotaan, että oli keskiviikko, jolloin aloitimme paaston täällä. Jumala kirjoittaa, että koko seurakunta pääsi korkeaan ylistykseen, naagan ylistykseen. Se on Jumalan lahja meille, valmistettu meille. Mä uskon, että näin on. Toisin sanoen, kun minä neginaa ylistän ja palvon, tai naagan ylistän ja palvon, minun henkeni muistaa. On mielenkiintoinen asia. Me niin vähän ymmärretään tätä hengen aluetta, kun me ajatellaan, että kaikki tapahtuu täällä mielessä. Ei se mitään mielessä tapahdu, se tapahtuu hengessä. Ja henkeni muistaa, palauttaa mieleen ja dokumentoi ylistykseni. Nekin palvonta tapahtuu aina hengessä, ei täällä mielessä, vaan hengessä, pyhän hengen kautta. Mutta mitä jos me mennään seurakuntakokoukseen tai Jumalan palvelukseen ja lauletaan nyt mieluinen virsi ja se on kokonaan täällä. Ai ai, minä tykkään tästä. Kun Jumalan tarkoitus olisi, että me yhdessä yhdymme hengessä ylistämään Jumalaa. No sitten aika, mä panin tämänkin puolen tässä, että silloin kun Raamatussa kerrotaan tästä toinen aikakirja 5, temppelin vihkiäisjuhlasta, niin siinä tapahtui semmoinen asia, että Jumalan kirkkaus ilmestyi. Ja papitkaan eivät voineet mennä temppeliin, koska Jumala oli astunut sinne. Niin sen aiheuttaja oli yhdistetty ylistys. Ja mä haluaisin sanoa muutaman sanan tässä. Meidän ylistys voi yhdistyä. Ja se voi tuoda Jumalan kirkkauden ja kirkkauden läsnäolon meidän keskuuteemme. Heman ja hänen perheensä oli mukana siis tässä temppelin vihkiäisjuhlassa. Niin tässä sanotaan näin. Kaikki leiviläiset leissaajat, Aasaf, Heman ja Jedutun poikinensa ja velinensä, seisoivat hienoisiin pellavavaatteisiin puettuina, kympaaleinen, harppuinen ja kanteleinen itäänpäin alttarista. Ja heidän kanssaan 120 pappia, jotka puhalsivat torviin. Ja puhaltajien ja veisaajien oli yhdyttävä yhtä aikaa yhteen ääneen ylistämään ja kiittämään Herraa. Tiedätkö, orkesteri ja kuoro, se ei ole vaan mikä tahansa yhdistelmä. Siinä oli yhdyttävä yhtä aikaa yhteen ääneen ylistämään ja kiittämään Herraa. Ja muut soittokoneet soivat ja viritettiin Herran ylistys, sillä hän on hyvä, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Silloin pilvi, eli Jumalan kirkkauden pilvi, täytti huoneen Herran temppelin, niin että papit eivät voineet astua toimittamaan virkaansa pilven tähden, sillä Herran kirkkaus täytti temppelin. Herran kirkkauden ilmestyminen oli Jumalan vastaus yhdistettyyn ylistykseen ja palvontaan. Kirkkaus on Jumalan läsnäoloa. Sitä ei voi erottaa Jumalan persoonasta eikä hänen teoistaan myöskään. Kaikki Jumalan teot ovat kirkkautta. Se on kirkkautta, johon ei sovi minkäänlainen työnteko. Tiedättekö, mitä me arvostamme tässä sukupolvessa? Oi, ja papin varsinkin täytyy tehdä työtä ja hikoilla. Tiedättekö, mitä Raamattu sanoo? Pappi ei saa hikoilla. Pappi ei saa hikoilla. Kun se tulee temppeliin, niin hikoileva pappi käännytetään pois.
Ovenvartijat sanoivat, että tänään ei sovi. Ei siihen lisätä yhtään mitään omaa. Me emme ansaitse sitä. Emmekä me saa sitä tulemaan. Se on Jumalan valinta. Jumalan valinta, kun hän näkee veressä puhdistetun lauman, jonka sydän on nöyränä kiintynyt Herran Jeesuksen Kristukseen. Niin yhtäkkiä, pum pum, että se on siinä. Ja me vaan hämmästelemme. Kaiken ylistyksen päämäärä on yhdistyminen Jumalan kirkkauteen. Sitten tässä vielä me vähän jatkaa. Niin haluan puhua Davidin juhlasaatoista pyhäkössä. Mä uskon, että me olemme kokeneet muutaman kerran. Meillä oli jokunen vuosi sitten, mä muistan, Helsingissä pidettiin semmoinen mielenosoitus lehdistöä vastaan, joka ei pysynyt totuudessa. Ja aina pani Israelin alas, eikä reportoinut oikein. Mä en enää muista, mikä vuosi se oli, mutta joku vuosi. Ja me olimme Mannerheimitietä Suomen lippujen, Israelin lippujen kanssa mentiin. Ja tätä yhtäkkiä Jumalan läsnäolo tuli paikalle. Ja mä olin jälkeenpäin ajatellut, että siitä taisi tulla juhlasaatto. Koska se ei ollut ainoastaan, että uskovaiset marssii. Kun siihen tulee Jumalan läsnäolo, niin silloin me olemme Jumalan juhlasaatossa. Sitten on ollut useamman kerran noita elämänmarsseja. Nykyään ei enää niin elämänmarsseihin sillä tavalla osallistuta. Mutta on todistuksia elämänmarsseista Saksassa ja Euroopassa ja muuallakin, jolloin uskovat laulaen ja tanssien ja ylistäen menivät Jumalan läsnäolossa pitkin katuja. Ja sitten heillä oli kokous jälkeenpäin. Tiedättekö, voidaanhan me marssiakin ja voidaanhan me osoittaa mieltäkin, mutta eihän se ole mitään verrattuna siihen, kun Jumalan läsnäolo tulee siihen marssiin. Silloin tulee elämä. Siihen tulee Jumalan kosketus. Ja siihen monta kertaa tulee riemu. Halleluja. Davidin aikana kehittyvät pyhät kulkuet, jotka johtivat juhlivaa yleisöä palvontapaikalle, joko Davidin ilmestysmajaan tai myöhemmin Salomon perustamaan temppeli. Suomalaisen Raamatun sana juhlasaatot on hebrean kielen sana halika, ja se merkitsee juhlivaa, marssivaa yleisöä tai kulkuetta matkalla jonnekin. Ja tämän kulkuen erikoispiiri oli se, että psalmi 68 kuvaa sitä, ei ainoastaan minä tahansa kulkuena, vaan siellä sanotaan Jumalan kuninkaan juhlasaattona. On olemassa Jumalan kuninkaan juhlasaattoja. Mikä teki siitä poikkeuksellisen? Tämä jae 25 antaa meille vastauksen. Täällä sanotaan näin siitä juhlasaatosta. Tämä on siis psalmissa 68. Täällä sanotaan näin. Juhlasaaton edellä kulkivat laulajat, mutta laulajien jäljessä kulki ryhmä, jota suomalainen Raamattu kääntää sanalla kanteleen soittajat. Mutta hebrealainen Raamattu sanoo heidän olevan niitä, jotka osasivat musisoida naakan ylistystä. Jotkut rabbit selittävät sen merkitsevän myös hengellistä kielillä laulamista ja kommunikaatiota, joka tapahtuu silloin, kun musisoidaan profeetaalisessa hengessä. Ja se lisää hengellistä syvyyttä ja kosketusta, joka ylittää pelkän psalmien lyriikan. Ei ole kysymys ainoastaan musiikista, lyriikasta, vaan siinä profetaalinen henki ja Jumalan läsnäolo tulee mukaan.
Tämä suomalainen raamattu sanoo, kiittäkää Jumalaa seurakunnan kokouksissa. Kiittäkää Herraa te, jotka olette Israelin lähteestä. Alkuperäinen hebrean käännös sanoo, siunatkaa Jumalaa seurakunnan kokouksissa, kuorossa. Siunatkaa Herraa Israelin lähteestä. Ei toisin sanoen, ei niin, että te olette Israelin lähteestä, mutta siunatkaa, ylistäkää Herraa Israelin lähteestä. Siitä perinnöstä, siitä Naagan ylistyksestä, siitä Nabi ylistyksestä, joka on ilmestynyt Vanhan testamentin aikana ja Uuden testamentin aikana. Suomen sana seurakunnan kokous on hebrean kielen makel. Se tarkoittaa seurakunnan kokous, mutta ei ainoastaan seurakunnan kokous, vaan myös kuoro. Huomatkaa, että mistä tahansa kokouksesta voi tulla ylistävä kuoro. Meillä on seurakunnan kokous, okei, no nyt tuli seurakunnan kokous. Tai meistä voi tulla ylistävä kuoro. Kaikki, jotka ovat kokouksessa mukana, yhdistyvät ylistykseen. Ja heistä tulee kuoro Jumalalle. Ja Jumala kuuntelee tätä kuoroa, mikä kokoontuu täällä maan päällä. Ja hänen henkensä on mukana tässä kokoontumisessa. Toisin sanoen, on kokoontumisia ja on kokoontumisia. Oletko ollut kummassakin? Joo, kyllä minäkin. Mutta Jumala on säätänyt siis vallan Naagan ylistykseen. Siinä tulee valta. Sen tähden David rukoilee, vahvista Jumalaa, minkä olet hyväksemme tehnyt. Kuinka monelta meiltä on jäänyt huomaamatta, että Herra on säätänyt meille vallan, nöyrän ja intiimin Naagan ylistyksen kautta. Koska Jumala antaa voimansa niille, jotka hän tuntee. Jotka häntä ylistävät ja palvovat. Niin onko minulla vähän aikaa vielä? Joo. No, mä otan seuraavan. Nimittäin seuraava ylistäjä, joka ylisti Naagan ylistyksellä, on Hiskia. Kuka muistaa Hiskia Raamatusta? Mm-hmm. Kuningas Hiskia astui tähän Naagan ylistykseen parantumisihmeen seurauksena. Ja profeetta Jesaja kertoo tästä Jesajan kirjan luvussa 38 ja jakeessa 1-8. Mä luen teille, mitä Raamattu sanoo. Niihin aikoihin sairastui Hiskia ja oli kuolemaisillaan. Ja profeetta Jesaja, Aamoksen poika, tuli hänen tykönsä ja sanoi hänelle, näin sanoo Herra, toimita talosi, sillä sinä kuolet, etkä enää parane. Niin Hiskia käänsi kasvonsa seinään päin ja rukoili Herra ja sanoi, oi Herra, muista kuinka minä olen vaeltanut sinun edessäsi uskollisesti ja ehyellä sydämellä ja tehnyt sitä, mikä on hyvää sinun silmissäsi. Ja Hiskia itki katkerasti. Mutta Jesajalle tuli tämä Herran sana, mene ja sano Hiskialle, näin sanoo Herra sinun isäsi Daavidin Jumala. Minä olen kuullut sinun rukouksesi, olen nähnyt sinun kyyneleesi. Katso, minä lisään sinulle ikää 15 vuotta. Ja minä pelastan sinut ja tämän kaupungin Assurin kuninkaan käsistä. Ja varjelen tätä kaupunkia. Ja tämä on oleva sinulle merkkinä Herralta siitä, että Herra tekee, mitä hän on sanonut. Katso, minä annan aurinkokellon varjon siirtyä takaisin 10 astetta. Jotka se on jo auringon mukana laskeutunut Ahaan aurinkokellossa. Ja aurinko siirtyi aurinkokellossa takaisin 10 astetta, jotka se on jo laskeutunut. Yksi merkillisimpiä rukousvastauksia Raamatussa on Hiskian paraneminen. Hiskia oli saanut olla osana yhtä Jumalan ihmeellisimmistä ihmeteoista, mitä historia on koskaan kirjoittanut talteen. Nimittäin Hiskian 14 hallitusvuotena Assurin maailmanvalta oli hyökännyt Jerusalemia vastaan. Se hallitsi koko silloin tunnettua maailmaa Persian lahdelta alkaen ja yli Egyptin aina Pohjois-Afrikkaan asti.
Kuitenkin Jumala pysäytti Jerusalemin valtaamisen vastauksena kuningas Hiskia rukoukseen. Hiskia rukous oli ollut tämmöinen yksinkertainen, oi Herra muista. Rukous yhdistyneen ja katkerin kyyneliin. Voi, minkälainen voima voi olla rukouksessa, jossa Jumalaa pyydetään muistamaan. Halleluja, Jumala muistaa ja vastaa. Herra sanoi. Mutta Jesajalle tuli tämä Herran sana, mene ja sano Hiskialle. Näin sanoo Herra sinun isäsi Daavidin Jumala. Minä olen kuullut sinun rukouksesi, olen nähnyt sinun kyyneleesi. Katso, minä lisään sinulle ikää 15 vuotta. Ja minä pelastan sinut ja tämän kaupungin Assurin kuninkaan käsistä ja varjelen tätä kaupunkia. Sitten Herra antoi Hiskialle merkin, mutta ei mitään tavallista merkkiä. Aurinko siirtyi aurinkokellossa takaisin 10 astetta, jotka se oli jo laskeutunut. Yliluonnollinen Jumala muutti ajan vastauksena Hiskia rukoukseen. Jumala otti säästöön useampia tunteja koko maailman ajasta. Raamattu kertoo, että Baabelista asti lähetettiin tiedemiehiä tiedustelemaan siitä ihmeestä, joka oli tapahtunut. 2 aikakirja 32:31 ja Jesaja 39 jakeet 1-8. Hiskia sai lisää ikää 15 vuotta. Sinä aikana syntyi hänelle poika Manasse, joka tuli kuninkaaksi Hiskian jälkeen. Kuninkaana hän teki enemmän pahaa kuin kukaan hänen edellään olevista kuninkaista. Ja Raamattu sanoi, että hän eksytti Juudan ja Jerusalemin tekemään enemmän pahaa kuin ne kansat, jotka Herra oli hävittänyt pois israelaisten tieltä. Näin jälkeenpäin ajatellen, eikö olisi ollut parempi Hiskialle toimittaa talonsa ja lähteä ikuiseen palkintoonsa saavuttuaan suuren yliluonnollisen voiton assurilaisista. Ehkä historia olisi ollut anteeksi antavampi hänelle. Kuitenkin Jumala vastasi Hiskian rukoukseen ja antoi hänelle enemmän kuin mitä hän pyysi. Minkä tähden? Mä uskon, että vastaus on Jesajan kirjajakeessa 38:9 ja 38:20. Suomalainen Raamattu kertoo jakeessa 9, että kun Hiskia oli toipunut vaivastansa, hän kirjoitti laulun. Hebrealainen alkuteksti selittää, että hänen laulunsa oli Negina, ylistys ja palvontalaulu. Toisin sanoen, Hiskia tuli sillä tavalla Jumalan koskettavaksi, että hän palvoi Jumalaa Negina ylistyksellä 15 vuotta. Ja jakeessa 14-20 meille annetaan ne sanat, joilla hän ylisti Herraa. Luen täältä. Herra, minulla on ahdistus. Emmekö mekin monta kertaa ole rukoillut näin? Puolusta minua. Mitä nyt sanokaan? Hän lupasi minulle ja täytti myös. Minä vaellan hiljaisesti kaikki elämäni vuodet, sieluni murheen tähden. Herra, tämän kaltaiset ovat elämäksi. Ja niissä on koko minun henkeni elämä. Sinä teet minut terveeksi. Anna minun elää. Katso, onneksi muuttui minulle katkera murhe. Sinä rakastit minun sieluani, nostit sen kadotuksen kuopasta, sillä sinä heitit kaikki minun syntini selkäsi taa. Sillä ei tuonella sinua kiitä, ei kuolema sinua ylistä, eivät hautaa vaipuneet pane sinun totuuteesi toivoansa. Elävät sinua kiittävät, niin kuin minä tänä päivänä. Isä ilmoittaa lapsillensa sinun totuutesi. Herra on minun auttajani, minun kanteleeni soittu ja soittakaamme kaikkina elinpäivinämme Herran temppelissä. Ja 20 sanoo, Herra on minun auttajani, minun kanteleeni soittu ja soittakaamme kaikkina elinpäivinämme Herran temppelissä. Hebrean alkukieli kääntää,
Herra oli valmis pelastamaan. Sen tähden laulamme neginaa ylistystä, kieli- ja jousisoittimilla, kaikkena elinpäivänämme Herran temppelissä. Tämä oli sitä 14-20. Jesaja. Mitä siis Herra haluaa ennen kaikkea? Hän haluaa negina ylistystä. Vaikka se maksoi niin paljon Jumalalle, hän halusi 15 vuotta negian tai Hiskia negina ylistystä maan päällä enemmän kuin taivaallista ylistystä täydellisenä taivaassa. Aivan merkillistä. Kuka tämmöistä ymmärtää? Että Jumala haluaa meidän negina ylistystä enemmän kuin sitä täydellistä ylistystä, mikä on tapahtumassa taivaassa. Halleluja. Voi kuinka me ymmärtäisimme, kuinka syvästi tyydyttävää Jumalalle on negina ylistys maan päällä. Silloin tekisimme kaikkemme etsiäksemme tätä syvää kosketusta ja yhteyttä hengessä. Haluaisimme tulla Jumalan koskettamiksi. No niin, mä lopetan tämän tähän, mutta ehkä jatkan huomenna tai ehkä sillä tavalla puhutaan enemmän tästä. Mutta mitä mä haluan, että nyt ylistetään. Koska meillä on lupaus. Halleluja. Silloin kun Jumala antaa lupauksen, silloin se otetaan vastaan uskon kautta. Halleluja. Ylistäkäämme Herraa. Halleluja. Se Jumala on opettanut, kuinka toimitaan, kun ne tehdään käytännössä, niin saa sitten selityksensä joskus. Kun tänään on tullut monen asian ymmärrystä. Se on käytännössä tehty, mutta ei oikein tajuttu, että mitä ollaan tekemässä. Kun henki johtaa, niin henkihän tietää kyllä, mitä sana opettaa. Amen. Ensimmäinen kutsuni on kiittää, laulaa ja edistää sua Herraa. Sä yhä etsit niitä, jotka hengessä ja katuudessa valvoen käyvä eteen valtaistuimeen. Tässä mä nyt otan kutsus vastaan. Kuulieni hedelmällä pohjaan. Annan nousta korkealle, uuden laulun Jumalalle. Palvontani palta istuin taksi kautta koon. Ensimmäinen kutsuni on kiittää. Palvoa ja ylistää sua. Sä yhä etsit niitä, jotka hengessä ja totuudessa palvoin käyvät eteen valtaistuimeen. Tässä ja nyt otan kutsus vastaan. Kuulieni elämällä uudan. Annan nousta korkealle. Uuden laulun Jumalalle,
valvontani palta istun taksi kantakoon. Ensimmäinen kutsuni antikään. Valvoa ja ylistää suojelaan. Sä yhä etsit niitä, jotka hengessä ja totuudessaan. Valvoikäinä eteen valkaistuilleen. Tässä näin otan Jeesus vastaan. Kuulieni edellään laulaa. Annan nousta korkealle uuden laulun Jumalalle. Hallelujah.
Thank you.
tahtos täydellisen voin ymmärtää. Ja vihollinen asettelun valheinen on voimaton, kun katson vain sanas totuuteen. Suuri pyhä Jumala on voimallinen minussa, hän kutsui minut voittoon ikuiseen. Mä vain ylistän sua, kun vain ylistän sua. Urheen maailman taistelijan, voittos täydellisen voi ymmärtää. Mä vain ylistän sua, kun vain ylistän sua. Murheen maailman taustajan, voittos täydellisen voin ymmärtää. Ja vihollinen asetan vaheinen on voimaton, kun katson vain sanasta tuuteen. Suuri pyhä Jumala on voimallinen minussa, hän kutsui minut voittoon ikuiseen. Voitos täydellisen voin ymmärtää, murheen maallinen taakseni jää. Voitos täydellisen voin ymmärtää, mä vain ylistän sua, kun vain. Voittos täydellisen voin ymmärtää, murheen maailman taakse jää. Voittos täydellisen voin ymmärtää, murheen maailman taakse jää. Voittos täydellisen voin ymmärtää. Kiitos kaikki valtias, kun olet täällä.
Thank you.
kätemme nyt kohotamme. Sinua me valomme, sä suuri oot, ja suuri meidän. Sinun velkaiskas ei ole. Ei velkaiskasi ole, sä suuri oot, ja suuri meidän. Sinun velkaiskas ei ole. Ei velkaiskasi. Oh, no, you don't know.